Moi! Mulla on aika tylsää, joten minä haluaisin esitellä vastauksen liitutaulusta. Ja miten ne piirretään joulukuusi liitutauluun. Minulla on jo valmis kappale siitä, joten voin näyttää. Odottakaa. Tässä on tämmönen valmis kappale. Tämmönen hieno. Se lukee hyvää sitten. Ei joten pettää koko ajan. Näin se lukee hyvää joulua. Ja sitten tässä alla on joulukuusi. Tuommoinen. Elikkä se oli se, mikä minun piti näyttää. Elikkä joulukuusi. No hei hei, rakkaat katsojat!